Tervetuloa Omroin TechTalk-sessioon. Olen kouluttaja Jarmo Paavola ja tässä parin minuutin videossa kerron sähkömagneettisesta ilmiöstä nimeltä pinnanahtoilmiö ja kuinka se vaikuttaa asennuksien EMC-yhteensopivuuden saavuttamiseksi. Aloitetaan vaihtovirran ja magneettikentän yhteisvaikutuksella. Vaihtuva virta synnyttää magneettikentän ja päinvastoin. Nämä syntyvät pyörävirrat johtimessa kumuloituvat johtimen reunoille. Ja mitä korkeampi on virran taajuus, sitä voimakkaampi tämä pinnanahtoilmiö on. Virta ahtautuu johtimen ulkoreunoille. Siis johtavasta osasta hyödyntää kivaa ulkokuorta. Pinta-ala pienenee, tarkoittaa sitä, että johtavuus heikkenee. Usein nämä vaipassa kulkevat suuritaajuiset virrat ovat valitettavasti häiriövirtoja ja niistä halutaan päästä eroon. Kuinka se onnistuu parhaiten? No, maadoittamalla. Tehokkain maadoitus saavutetaan maksimoimalla häiriöreitin ulkopinta-ala pinnanahtoilmiöstä johtuen. On meidän siis käytettävä kaapelia, joka on tarpeeksi hienosääkeistä johtimiltaan, jonka vaippa on myöskin hienosäikeistä ja mahdollisimman peittävää. Tehdään suojavaipan toiminnallinen maadoitus mahdollisimman laajapinta-alaisesti niin kaariousiliittimen kuin läpivienti maadoitusholkin avullakin moottorikaapeleissa. Molemmista päistä tehdään laajapinta-alainen maadoitus tiheälle suojavaipalle. Näin me määritetään virtareitti. Tekemällä suojavaipasta tämmöinen tyypillinen pigtailvyyhti, emme saavuta laajapinta-alaista maadoitusta, ulkopinta-ala on aika pieni, sekä saadaan myöskin pistemäinen maadoitus aikaiseksi. Häiriöt etsivät mieluummin johtavamman reitin jotakin muuta kautta, ja se muu kautta voi aiheuttaa häiriöitä herkkiin laitteisiin. Siis oikeanlainen kaapelivalinta ja 360 asteen maadoitukset moottorikaapelin molemmissa päissä säädettävien moottorikäyttöalueessa kyseessä takaavat meille häiriöille hallitut virtareitit ja tehokkaat maadoitukset. Tuloksena saat EMC-yhteensopivan ja toimivan ratkaisun. Kiitos. Ensi kertaan.